Tein tuossa eilen 29.11.2023 Jenni Vartiaisen laulun Duran Duran kappaleeseen Uudet sanat, mutta se kappale on niin vaikea laulaa, että päätin lausua ne sanat. Myöhemmin, jos Jeesus suo, niin minä pistän tähän myös Raamatun kohdat. Nyt mulla ei ole siihen aikaa. Mutta mä pistän Raamatun kohdat tähän ja opetan ne Raamatun kohdat, joihin tämä perustuu. Ja nyt mä luen sen runon ilman Raamatun kohtia. Näin myöhään yöllä harva enää valvoo, kun totuus väistynyt on valheen tieltä. Viimeinen tanssi ennen kuin maailma uinuu kuoloon. Juuri silloin Jeesus rientää tempaamaan meitä. Tältäkö se tuntuu, Juudaksen suudelma? Hei, tältäkö se tuntuu, kun meitä vainotaan? Ensimmäisen kerran mä olen peloissani. Hei, tempaa minut ennen kuin mut yö verhoaa. Siskot ja veljet antaa meidät alttiiksi. Omat perhekuntalaiset muuttuu vihamiehiksi. Huomaatko, kuinka seurakunnat, ne kaikki menee piiloon? Tätä valhetta uutta ei pääse kukaan pakoon. Tältäkö se tuntuu, Juudaksen suudelma? Hei, tältäkö se tuntuu, kun meitä vainotaan? Ensimmäisen kerran mä olen peloissani. Hei, tempaa minut ennen kuin yö mut verhoaa. No nyt mulle tuli tällainen olo, että mä voisin lukea myös näitä Raamatun kohtia tähän. Toinen Tessalaiskirje 2.1. Mutta mitä tulee meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen tulemukseen ja meidän kokoontumiseen hänen tykönsä, niin me pyydämme teitä, veljet, että te anna minkään hengen, ettekä sanan, ettekä minkään muka meidän lähettämämme kirjeen heti järkyttää itseänne, niin että menetätte mielenne maltin, ettekä anna niiden itseänne pelästyttää, ikään kuin Herran päivä olisi jo käsissä. Älkää antako kenenkään vietellä itselle millään tavalla, sillä se päivä ei tule ennen kuin luopumus ensin tapahtuu ja laittomuuden ihminen ilmestyy, kadotuksen lapsi. Tässä siis Paavali varoittaa seurakuntia uskomatta apostolien nimissä kirjoitettuihin kirjeihin, jotka ilmoittaisi luopumuksen jo tapahtunut. Ja viittaa siihen, että heidän nimissään kirjoitellaan kirjeitä, joissa synti hyväksytään. Eli Jumalan sanan vastaisia kirjeitä. Ja jos kerran Kristuksen tulemus ei tapahdu ennen kuin luopumus on tapahtunut ja antikristus ilmestynyt, niin luopumushan on tapahtunut jo tuolloin menneisyydessä, jolloin Paavali tämän kirjoitti, jos apostolitkin hyväksyvät synnin. Jos apostolitkin ovat alkaneet luopumaan Jumalan totuudesta, alkaen puhumaan valheita, niin luopumushan on jo tapahtunut. Takaisin toiseen Tessalaiskirjeeseen 2. Eli älkää antako kenenkään vietellä itseään, millä... Luetaanpas toi kohta tuosta vielä, että mihin tämä perustuu noin mun äskeisen sanan. Ette anna minkään hengen, ettekä sanan, ettekä minkään muka meidän lähettämämme kirjeen heti järkyttää itseänne, niin että menetätte mielenne maltin, ettekä anna niiden itseänne pelästyä, ikään kuin Herran päivä olisi jo käsissä. Älkää antako kenenkään vietellä itseänne millään tavalla, sillä se päivä ei tule ennen kuin luopumus ensin tapahtuu ja laittomuuden ihminen ilmestyy, kadotuksen lapsi. Herra ei tule ennen kuin luopumus tapahtuu ja antikristus ilmestyy. Tuo vastustaja, joka korottaa itsensä yli kaiken, mitä jumalaksi tai jumaloitavaksi kutsutaan, niin että hän asettuu Jumalan temppeliin ja julistaa olevansa Jumala. Ettekö muista, että minä kun vielä olin teidän tykönänne, sanoin tämän teille? Ja nyt te tiedätte, mikä pidättää, niin että hän vasta ajallansa ilmestyy. Sillä laittomuuden salaisuus on jo vaikuttamassa, jahka vain tulee tieltä poistetuksi se, joka nyt vielä pidättää. Niin silloin ilmestyy tuo laiton, jonka Herra Jeesus on surmaava suunsa henkäyksellä ja tuhoava tulemuksensa ilmestyksellä.
Tuo, jonka tulemus tapahtuu saatanan vaikutuksesta valheen kaikella voimalla ja tunnusteoilla ja ihmeellä. Kaikella vääryyden viettelyksellä niille, jotka joutuvat kadotukseen, sen tähden etteivät ottaneet vastaan rakkautta totuuteen, voidakseen pelastua. Sen tähden Jumala lähettää heille väkevän eksytyksen niin, että he uskovat valheen, että kaikki ne tuomittaisiin, jotka eivät ole uskoneet totuutta, vaan mielistyneet vääryyteen. Tämä on siis totuus, jossa me pyhitymme. Mutta me olemme velvolliset aina kiittämään Jumalaa teidän tähtenne, veljet, että te Herran rakastetut. Te Herran rakastetut, sen tähden, että Jumala alusta alkaen valitsi teidät pelastukseen hengen pyhityksessä ja uskossa totuuteen. Totuuden on siis väistyttävä valheen tieltä, kun Antikristus tulee. Ja se on tämä. Jumalan laki pitää väistyä laittomuuden tieltä ja totuuden on väistyttävä valheen tieltä. Ja nämä pitää tapahtua. Ja silloin me emme enää jaksa, monet luopuvat, monet ottavat valheen totuudekseen ja lähtevät tahallisesti seuraamaan valhetta, vaikka tietävät, että täällä se ilmoitetaan Jumalan tahdon vastaiseksi, päätökseksi ja valinnaksi ja teoksi. Ihmiset eivät enää jaksa. Uskovat. Nyt on kyse uskovista. Luopumus tapahtuu. Mistään ei voi luopua, jos ei ole joskus omistanut. Tämä on varoitusta uskoville. Matteuksen evankeliumi 24.8. Mutta kaikki tämä on synnytystuskien alkua. Silloin teidät annetaan vaivaan ja teidät tapetaan, ja te joudutte kaikkien kansojen vihattaviksi minun nimeni tähden. Ja silloin monet lankeavat pois, ja he antavat toisensa alttiiksi ja vihaavat toinen toista. Lankeavat pois. Pois rakkaudesta. Pois Jumalan tahdosta. Ei voi langeta, jos ei ensin ole vaeltanut. Kun vaeltaa, niin palaa Jumalan sanaan. Mutta kun lankee, eikä palaa enää, kävelee kohti sydämensä paartusta. Ja monta väärää profeettaa nousee ja he eksyttävät monta. Sen tähden, että laittomuus pääsee valtaan, kylmenee useimpien rakkaus. Rakkaus Kristusta kohtaan hän kylmenee, kun luovutaan tahallisesti hänen sanastaan ja hänen käskyistään. Ei enää haluta roikkua Kristuksessa, sillä kun me roikumme Kristuksessa, me riipumme hänen opeissaan. Mutta joka vahvana pysyy loppuun asti, se pelastuu. Ja tämän valtakunnan evankeliumi pitää saada tämän kaikessa maailmassa todistukseksi kaikille kansoille. Ja sitten tulee loppu. Sillä silloin on sitten Matteuksen evankeliumi 24-21, eli muutama jae otettiin välistä pois. Sillä silloin on oleva suuri ahdistus, jonka kaltaista ei ole ollut maailman alusta hamaan tähän asti, eikä milloinkaan tule. Ja ellei niitä päiviä olisi lyhennetty, ei mikään liha pelastuisi, mutta valittujen tähden ne päivät lyhennetään. Valitut. Hänen Herran omat. Ja silloin joku sanoo teille, katso, täällä on Kristus tai tuolla, niin älkää uskoko. Sillä vääriä Kristuksia ja vääriä profeettoja nousee, ja he tekevät suuria tunnustekoja ja ihmeitä niin, että eksyttävät, jos mahdollista, valitutkin. Katso, minä olen sen teille edeltä sanonut. Ja Matteus jatkaa, jälleen jätetään 5 jaetta välistä pois. Ja silloin ihmisen pojan merkki näkyy taivaalla, ja silloin kaikki maan sukukunnat parkuvat, ja he näkevät ihmisen pojan tulevan taivaan pilvien päällä suurella voimalla ja kirkkaudella. Ja hän lähettää enkelinsä suuren pasuunan pauhatessa, ja he kokoavat hänen valittunsa 4 ilmalta taivasten ääristä hamaan toisiin ääriin. Maailman joka kulmalta, maapallon joka puolelta, Kristus kokoaa siis omansa. Me olemme täällä. Silloin on 2 miestä pellolla ja toinen korjataan talteen ja toinen jätetään. Kyseessä on viljapelto. Ja viljapeltohan on seurakunta. Me Kristus uskovat. Siellä on 2 miestä töissä seurakuntien, uskovien parissa. Toinen korjataan talteen ja toinen jätetään. 2 naista on jauhamassa käsikivillä, toinen korjataan talteen ja toinen jätetään. Valvokaa siis, sillä ette tiedä, minä päivänä teidän Herranne tulee. Ja sitten paria, että taas pois välistä ja sitten sanotaan näin. Sen tähden olkaa tekin valmiit, sillä
sillä sinä hetkenä, jona ette luule, ihmisen poika tulee. Kuka on siis se uskollinen ja ymmärtäväinen palvelija, joka hänen herransa on asettanut pitämään huolta palvelusväestään, antamaan heille ruokaa ajallansa? Hengellistä ravintoa, eli Jumalan sanaa. Autua se palvelija, joka hänen herransa tullessaan havaitsee näin tekevän, ilmoittain synti synniksi, niin kuin Jumala sana se ilmoittaa. Totisesti minä sanon teille, hän asettaa hänet kaiken omaisuutensa hoitajaksi. Mutta jos paha palvelija, joka tahtoo siis syntiä tehdä, ei kadu ja palaa Jumalan sanaan, ei myönnä syntiä synniksi, niin kuin Jumala sana se meille ilmoittaa. Sellainen on paha palvelija, joka antaa itselleen ja muille luvan tehdä jotakin syntiä. Mutta jos paha palvelija sanoo sydämessään, minun herrani viipyy, parannus on sitä, että tahdomme kaikista synneistä eroa. Tahdomme. Emme siis tahdo tehdä syntiä, vaan tahdomme kaikista synneistämme eroon ja rukoilemme siihen Jeesusta apuun. Ja jos lähimmäistämme vastaan olemme syntiä tehneet, pyydämme myös lähimmäiseltämme anteeksi. Mutta jos paha palvelija sanoo sydämessään minun herrani viipyy ja rupeaa lyömään kanssapalvelijoitaan ja syö ja juo juopuneiden kanssa, niin sen palvelijan herra tulee päivänä, jota hän ei odota, ja hetkenä, jota hän ei arvaa, ja hakkaa hänet kappaleiksi ja määrää hänelle saman osan kuin ulkokullatuille. Siellä on oleva itku ja hammasten kiristys. Ulkokullatuthan on niitä kristususkovia seurakunnassa, jotka haluavat näyttää seurakunnan edessä hurskaalta, mutta sisältä ovat täynnä saastaa. Se asuu heidän sydämessään. He eivät tahdo luopua synneistään. Ensimmäinen tessalaiskirje. Tässä jääkin mun saatesanat tähän ensimmäiseen tessalaiskirjeeseen välistä. Me nousemme Herraa vastaan. Jeesus on siis jo noussut valtaistuimeltaan ja lähtenyt tuomitsemaan maailmaa, ja me tapaamme hänet tuulissa ja pilvissä, jossain matkan varrella. Tuollahan luettiin Matteuksesta, että suuri pasuuna soi, kun Herra tulee hakemaan omansa, kun me nousemme häntä vastaan. Ja silloin kerrottiin näitä tapahtumia. Ja tässä ensimmäinen tessalaiskirjan 4. se sama kerrotaan. Eli me nousemme häntä vastaan. Sillä jos uskomme, että Jeesus on kuollut ja noussut ylös, niin samoin on Jumala Jeesuksen kautta myös tuova pois nukkuneet esiin yhdessä hänen kanssaan. Sillä me sanomme teille Herran sanana, että me, jotka olemme elossa, jotka jäämme tänne Herran tulemukseen, jäämme tänne siihen päivään, kun siis Herra tulee. Emme suinkaan ehdi ennen niitä, jotka ovat nukkuneet. Sillä Herra itse on tuleva alas taivaasta käskyhuudon, ylienkelien äänen ja Jumalan pasuunan kuuluessa ja Kristuksessa kuolleet nousevat ylös ensin. Ja tuossa Matteus 24 kerrottiin juuri tästä tilanteesta. Sitten meidät, jotka olemme elossa, jotka olemme jääneet tänne, temmataan yhdessä heidän kanssaan pilvissä Herraa vastaan yläilmoihin, niin että saamme aina olla Herran kanssa. Niin lohduttakaa siis toisianne näillä sanoilla. Herraa vastaan yläilmoihin, niin että saamme aina olla Herran kanssa. Lohduttakaa toisianne näillä sanoilla. Eli vaikeata tulee olemaan. Todella vaikeata. Pelottavaa. Mutta meidän pitääkin lohduttaa näillä sanoilla, että hei, hei, hei. Herra ei viivy. Herran päivä on ennalta määrätty. Ja näitä kaikkia tapahtumia pitää tapahtua, ja ne on, niin kuin Jeesus tuolla sanoo, Matteus 24:25, katso, minä olen sen teille edeltä sanonut. Hän meille itse ilmoitti. Siksi ilmestyskirjan viimeisissä luvuissa sanotaan, että morsian rukoilee, että tule. Koska morsiamme vaellus on niin mahdottoman vaikea. Tule, tule Herra Jeesus, tule jo ja tempaa meidät pois. Matteus 10:34. Älkää luulko, että minä olen tullut tuomaan rauhaa maan päälle. En ole tullut tuomaan rauhaa, vaan miekan. Tuo miekkahan on Jumalan sana.
Se on meidän kädessä, kun me pukeudumme Jumalan koko sota-asuun. Se on terävämpi kuin mikään kaksiteräinen miekka ja on aivoitusten ja sydänten tuomitsija. Se tulee ilmestyskirja 19. luvun mukaan, jossa sanotaan, että katso minä näin taivaan auenneena ja valkoinen, katso valkoinen hevonen ja sen päällä istuvan. Päällä oli vereen kastettu vaippa ja kukaan ei tunne hänen nimeään paitsi hän itse, mutta nimi, jolla häntä kutsutaan, on Jumalan sana. Ja hänen suustaan lähtee terävä miekka, jotain lähtee siis Kristuksen suusta ja se on miekka ja Kristuksen suusta lähtee sanoja. Että hän sillä tuomitsisi kansat ja Jumalan sotajoukot seurasivat häntä. Jumalan sotajoukot seurasivat Jumalan sanaa. Sitten mennään tähän Matteus 10.34. Älkää luulko, että minä olen tullut tuomaan rauhaa maan päälle. En ole tullut tuomaan rauhaa, vaan miekan. Sillä minä olen tullut nostamaan pojan riitaan isänsä vastaan ja tyttären äitiään vastaan ja minien anoppiaan vastaan. Ja ihmisen viha mieheksi tulevat hänen omat perhekuntalaisensa. Joka rakastaa isäänsä taikka äitiensä enemmän kuin minua, se ei ole minulle sovelias. Ja joka rakastaa poikansa taikka tytärtänsä enemmän kuin minua, se ei ole minulle sovelias. Ja joka ei ota ristiensä ja seuraa minua, se ei ole minulle sovelias. Joka löytää elämänsä, kadottaa sen, ja joka kadottaa elämänsä minun tähteni, hän löytää sen. Joka ottaa tykönsä teidät, ottaa tykönsä minut, ja joka ottaa tykönsä minut, joka ottaa minut tykönsä, ottaa tykönsä hänet, joka on minut lähettänyt. Katsotaan nyt, että se oli kanssa Johanneksen ilmestys 19, josta tuo kohta oli. Johanneksen ilmestys 19.11-19.16. Ja minä näin taivaan auenneena ja katso valkoinen hevonen. Ja sen selässä istuvan nimi on uskollinen ja totinen ja hän tuomitsee ja sotii vanhurskaudessa. Ja hänen silmänsä olivat niin kuin tulen liekit ja hänen päässään oli monta kruunua ja hänellä oli kirjoitettuna nimi, jota ei tiedä kukaan muu kuin hän itse. Ja hänellä oli yllään vereen kastettu vaippa ja nimi, jolta häntä kutsutaan, on Jumalan sana. Ja sitten tätä Jumalan sanaa seurasivat ratsastajan. Ja häntä seurasivat ratsastajan valkoisilla hevosilla taivaan sotajoukot puettuina valkeaan ja puhtaaseen pellavavaatteeseen. Ja hänen suustaan lähtee terävä miekka, sillä hän sillä löysi kansoja. Ja hän on kaitseva heitä rautaisella valtikalla ja hän polkee kaikki valtiaan Jumalan vihan kiivauden viinikuuren. Ja hänellä on vaipaassaan kupealla kirjoitettuna nimi, kuningasten kuningas ja Herrain Herra. Suusta lähtee miekka ja se on Jumalan sanoja, eli Jumalan sana. Ja tämä, että jo Matteus 10.34 ilmoitetaan, että perhe, meidän siskot ja veljet nousee riitaa meidän kanssaan, sillä meillä on se miekka, eli Jumalan sana, jonka mukaan me lähdemme vaeltamaan kaitaa tietä Jumalan tahdossa, kuolen omalle tahdolle ja lihamme tahdolle, ja siis myös siskojemme ja veljiemme tahdolle ja seurakunnan tahdolle, jos se on Jumalan sanaa vastaan. No, se nostaa riidan, sillä emme voi taipua ihmisen tahdon edessä, vaan meidän pitää taipua Jumalan tahdon. Joka rakastaa siskoaan tai äitiänsä enemmän kuin Kristusta, eli ei ota oppiaan Kristukselta, vaan taipuu siskon ja äitinsä ja sukulaistensa tai ystäviensä tahdon edessä. Mieluummin tekemään niin, mitä he tahtovat, kuin sitä, mitä Jumala tahtoo, niin ei kelpaa enää Kristukselle. Niin tällainen tilanne on sitten ihan lopussa. Tässähän koko tämä asia kerrottiin. Mitä mä oon lukenut, niin kertoo vain siitä, että Kristus tulee hakemaan meidät ihan kalkkiviivoilla niinä hetkinä, kun pedon merkkiä jo laitetaan. Se, että meille sanotaan, että kaikki ottaa pedon merkin ja ne, jotka ei ota, niin tapetaan, niin tarkoittaa, että moni kieltäytyy ottamasta.
Ja morsiammen vaellus menee tänne ihan kalkkiviivoille asti, että kun siitä tulee jo laillinen, siitä tulee laki, että pedon merkkiä laitetaan ihmisiin, niin morsian on niinä päivinä täällä vielä. Ja silloin ihmisen vihamiehiksi viimeistään jo tulee hänen omat perhekuntalaisensa. Kuvitellaan tilanne, että sinä otat totuuden vastaan sydämeesi ja kieltäydyt pedon merkistä. Sillä tiedät, mikä se on. Se on pedon merkki ja sitä ei saa ottaa, sillä Jumala kieltää sen täällä. Sinä päätät seistä vahvasti tässä ilmoituksessa. Sulla on vaikka vaimo ja kaksi lasta. Ja vaimosi ja lapsesi päättävät ottaa sen. Teille tulee tosi paha riita, sillä sinä et. Ja sinä pyrit, että ei vaimosi ja lapsesikaan ottaisi. Sinä tiedät, mistä ovesta ne kävelevät sisään, että siitä ovesta, joka tästä käy, saa kaiken toivon heittää. Älkää menkö sinne, älkää ottako, sinä vastustat viimeiseen asti ja päätät, että et itse ota. Vitsi mitä riitoja, sinä päivänä perheet revitään riekaleiksi. Tosi vakavia riitoja. Alkaa tulee aikamoinen pelko morsiammelle. Ja moni tässä tilanteessa luopuu, kun ne näkee, että sinne meni perhe ottamaan pedon merki. Ja sitten perhe tulee sieltä takaisin, lapset huutaa, että ei sen sisi sattunut, isi, se ei sattunut paljon, mene säkin ottamaan. Ja sitten katselet perhettä, että no ei ole kyllä muuttunut yhtään, voiko tämä olla tosiaan Jumalan tahto, eikö tämä ole rakkautta, minähän rakastan noita lapsia ja vaimoa. Eikö tämä ole rakkautta? Tämän täytyy olla rakkautta, lähimmäisen rakkautta. Minäkin menen ja otan sen. Mutta joka vahvana pysyy loppuun asti, se pelastuu. Kysytään siis uskoa Jumalan sanaan totuuteen, eikä oteta, luovuta tästä rakastaan. Meidän pitää rakastaa tätä enemmän kuin mitään. Ja silloin me emme luovu tästä valheen hyväksi. Me tiedämme, että tuo on pedon merkki ja minä en saa ottaa. Jumala kieltää. Näistä ajoista tämä laulu tai sanat, jotka muutin Jenni Vartiaisen Duran Duran kappaleesta Jeesus uskovien lauluksi, jota en siis osaa laulaa, niin kertoo. Luopumuksesta uskovien parissa, jossa siskot ja veljet tulee meidän vihamiehiksi. Moni ottaa pedon merkin. Ja se rikkoo sekä seurakuntia, se rikkoo ystävyyssuhteita, se rikkoo perheitä. Ja nyt mä luen tämän uudestaan tämän runon. Tämähän on laulu oikeasti, mutta mä en osaa laulaa. Se on vaikea se Jenni Vartiaisen laulu laulaa, niin siksi mä vaan lausun tämän. Näin myöhään yöllä harva enää valvoo, kun totuus väistynyt on valheen tieltä. Viimeinen tanssi ennen kuin maailma uinuu kuoloon. Juuri silloin Jeesus rientää tempaamaan meitä. Tältäkö se tuntuu, Juudaksen suudelma? Hei, tältäkö se tuntuu, kun meitä vainotaan? Ensimmäisen kerran mä olen peloissani. Hei, tempaa minut ennen kuin yö mut verhoaa. Siskot ja veljet antaa meidät alttiiksi. Omat perhekuntalaiset muuttuu vihamiehiksi. Huomaatko, kuinka seurakunnat, ne kaikki menee piiloon? Tätä valhetta uutta ei pääse kukaan pakoon. Tältäkö se tuntuu, Juudaksen suudelma? Hei, tältäkö se tuntuu, kun meitä vainotaan? Ensimmäisen kerran mä olen peloissani. Hei, tempaa minut ennen kuin yö minut verhoaa. Juudaksen suudelma on juuri se, kun perhe revitään rikki. Sinua syytetään rakkaudettomaksi. Perhe ottaa merkin ja sinä et ota. Sinun uskosi punnitaan. Ja moni luopuu. Moni valitsee valheen ja pedon merkin. Ja kun perhe tulee ottamasta sitä, niin ne sanoo, kuinka paljon ne sua rakastaa. Se on Juudaksen suudelma. Ne kutsuvat sinua ottamaan sen pedon merkin. Ne kutsuvat sinua poistumaan täältä.
Tule ja seuraa meitä. Tältäkö se tuntuu, Juudaksen suudelma? Hei, tältäkö se tuntuu, kun meitä vainotaan? Ensimmäisen kerran mä olen peloissani. Hei, tempaa minut ennen kuin yö minut verhoaa. Siinä ajassa jokainen uskova myöntää, että minä voin luopua. Valhe painaa niin kovasti päälle, että totuus väistyy. Antikristus tulee maailmaan hallitsemaan saatanan voimalla meitä. Meitä vihataan. Koko maailma meitä vihaa. Ja meistä jokainen tulee myöntämään, että me saatamme luopua. Siksi morsiammen rukous, hartain rukous on: tule Herra Jeesus, ja Jeesus vastaa, joka vahvana pysyy loppuun asti, se pelastuu. Hän tulee ajallaan, mutta milloin? Sen määrittelee viimeinen pakana, sillä se tempaus ei ala ennen kuin viimeinen pakana on sisälle tullut. Se on ikään kuin jono. Morsian vaeltaa jonossa ja vahvimmat menee ensimmäisenä. Ja se heikoin lenkki tulee sieltä viimeisenä, mutta kun vahvimmat tukee heikointa ja kantaa hänen kuormaansa, tuleekin se ensimmäinen, viimeinen ensimmäisenä ja määrittelee koko morsiammen nopeuden tempaukseen. Se viimeinen on se, viimeinen pakana on se, joka määrittelee, koska tempaus alkaa. Ja tempaus ei ala yhtään sen nopeammin, kunnes myös hän on sisälle tullut. Ja silloin alkaa tempaus. Meidän vahvempien tehtävä on kantaa näitä heikompia. Eräänä päivänä se viimeinen pakana valitsee Jeesuksen herrakseen, sillä mistään muualta ei yössä enää apua tule. Vain valo näkyy yössä ja sitä kohden hän on kävellyt koko elämänsä tietämättään sitä. Ja kun valhe tulee koko voimallaan, hän ymmärtää sen. Sillä Herra Jeesus on puhunut hänelle koko elämän. Ja kun hän vihdoin valitsee totuudekseen Jumalan sanan, tempaus voi alkaa. Mutta hän määrittelee morsiammen vaellusvauhdin. Kun viimeinen pakana on sisälle tullut. Kiitos, Jeesus.